Lyhyesti Mikko, miksi nämä miehet on siellä kärjessä? No joo, Mikko Kohosen kohdalla tietysti se, että pelejä, paljonko niitä nyt onkaan runkosarjassa, niitä on 490 peliä ennen tätä. Saanut pelata, vaikka paljon loukkaantumisia on, niin pitkän uran. Ja kaikki tietää hänen kyvyt tehdä maaleja ja halu ratkoa pelejä, niin, niin melkein 500 peliä kun on, niin se on tommoselle maalinälkäiselle hyökkääjälle, ei voi sanoa, että se on. Hieno vastahyökkäys, sen verran keskeytetään. Keskinen tarjoilee Henri Myllymäelle maalin eteen ja Myllymäki suoraan syötöstä komeasti SPV 1-0 johtoon. Siinä oli sitä SPVn peliä tyypimmillään, että nopea kääntö Kukolta, keskinen pyörähtää hienosti ja Myllymäki painaa kohti takatolppaa ja siitä läheltä maalia, kauden 7. maali. Ohjaa periaatteessa kun kovan syötön vaan pallon yläkulmaan. Tiputtaa alaspäin. Jota lähtee peittoon, laukaus. Nyt on kovaa taistelua ja siinä rikotaan SPV ja ai, nyt pitelee sitten polvea seuraava SPV-pelaaja. 2 torjuntaa siinä peräkkäin Hannulalta. Kangasmäki pääsee yrittämään, nyt pidetään kyllä kiinni siinä. Peli kuitenkin jatkuu, Urmas purttaa täyteen vauhtia laukoja, ai kyllä nyt menee. Mitä torjuntaa sen oli Santtu Pohjoisella? Se oli sellainen, että hän varmaan ajatteli, että sieltä tuli syöttö Tommi Hakalalle tuonne takatolpille. Aika lailla se ensimmäinen maali tuli, niin tuli se syöttö sinne ja ehkä Pohjonen lähti nyt sitä haistelemaan, kun näkyy, että sitä punainen mies tulee kohti takatolppaa ja Urmas lähettää tommosen pahan kierteisen kudin tohon etokulmaan. Henri Myllymäki ja Henri Urmas maalin tekijät. Krumins. Pitkä kantti. Ja se taitaa mennä Veikkolan kautta laidasta yli. Ihan ei päässyt siinä Kohonen peitolle, mutta olisiko ollut Karjala vai Veikkola maali edessä, joka blokkasi sitten kuitenkin tuon vedon. Nyt on Henttosen paikka, tarjoilee siihen Johanssonille ja nyt on aika selvä fakta, että eipä Johansson kyllä tällaista paikoista epäonnistu. No ei epäonnistu, joo siinä irtopallo, jonka Henttonen voittaa tuossa maali edessä ja Kuuselalta vie sen ja Karjala ei kerkeä Johanssonia peittämään. Ja tässä on se etu, kuinka vielä kätisyydet sopii mainiosti. Hieno viimeistely tuonne etualakulmaan. Siinä ei maalivahti vaan oikein kerkeä, kun läheltä tulee kova poikittainen syöttö. Tällä hetkellä Tommi Hakala, joka käväisi siellä kentän puolella. Siellä on myös Petro Rautio ja toisena maalivahtina kirjaa pitää Julius Kivimäki. Henttonen, nyt on Henttosen paikka. Ja siitä tulee rangaistuslaukaus. Tilanne vielä jatkuu, mutta sehän on ihan selvä rankkari näin. Kädet ristimerkiksi pään päälle ja siinä ei ole mitään epäselvyyttä. Joo, meni kyllä itseltä. Katsotaan tästä tää. Hyvin siinä ohittaa Henttonen Kosken. Siitä tuli napautus. Joo, tuli sieltä. Ja löytyykö mitään yksittäistä bravuria, mutta veikkaisin ja tuolta vasemmasta reunasta lähtee lähestyy. Katsotaan mikä on Johanssonin ratkaisu. Maalin suulla siis nyt Julius Kivimäki. No se on vuoren varma häkki. Ajaa siihen vähän keskelle tuollainen, juuri niin kuin sanot, Mikko Kohosmainen pikkusen. Ehkä vähän lyhyempi siirto, mitä Mikolla monesti on, mutta terävä laukaus tuonne aika lailla ylös ja kyllähän se maalivahdille vaikea torjuttavaa. Joo. Koska siinä on juuri se vaara, että hän voi pistää sen myös maata pitkin. Kiviranta menettää sinne pallon, mutta Malkamäki sen nappaa lopulta. Urmas pitkä avaus. Kiviranta, nyt on vaaran paikka. Kangasmäki tarjoilee ja siitä tulee seuraava maali Mäenpää. Laittaa pallon käytännössä tyhjiin. Oli vähän vielä haastava asento Mäenpäälle, mutta hyvin hän siitä pääsi palloon ja venyttää sen. Kaukaa toi verkon hidastus saadaan, mutta siinä oli Kivirannalta periaatteessa hyvä idea pelata painottomalle pakille, mutta siinä ei Malkamäki ole tarpeeksi tukemassa ja Kangasmäki nappaa ton pallon siitä Malkamäen edestä. Ja eikä Hannula voi kyllä yhtään mitään. Veikkola ja keskelle tavoitellaan siinä. Koski ja pallo karkaa laitaan asti ja se on jo KRP hallussa. Henttonen ja hyvin katkoo siinä SPV-pelästä. Oliko Kuusela ja sitten mennään toiseenpäin. 2-1 Koski, nyt on vaaran paikka. Hieno tiputus ja Veikkola niittaa matalan laukauksen ja tästä menee aika paljon krediittiä kyllä Sami Koskelle. Joo, siinä hyvin tuli Nokia alaspäin ja aika paljon peilattiin syöttöä Kohoselle pois. Ja tässä nyt sitten näkyy tämmöinen hyökkäävä puolustaja Matias Veikkola, kun oli tukemassa hyökkäyksiä. Hyvin polkee Krumin, se ottaa periaatteessa ton Kohoselle
Kohoselle syötön pois, mutta taustoista niin Veikkola polkee tuonne tyhjään tilaan. Ja katsotaan mitä tästä juonitaan. Siinä haetaan paikkaa Johanssonille, mutta vähän menee siinä vaarallinen Johanssonin laukaus. Hakee siinä takayläkulmaa. Ja seuraava matala laukaus lähtee Kruminsilta ja se puhuu karua kieltä. Tilanne 3-4 ja oli laadukas tuollainen matala ilkeän korkeuden laukaus. Hyvästä pienestä kantista ja kaiken järjen mukaan niin tästä nappaa vielä Johansson tuosta syöttöpisteen itselle, kun heitti tuommoisen levittävän syötön Kruminsille tuonne kulmaan vaikka. Pelaa kuitenkin varman päälle. SPV vaihtaa. Ykköskentällinen jo pelillä. Karjala saa siinä Johanssonin kimppuunsa. Ja nyt oli huolimaton peli ja siinä on seuraava maalipaikka ja se on vuoden varma häkki kyllä. Johansson ottaa siinä vaatimattomasti neljännen pisteensä. Sanotaan näin, se nyt ensin Karjala menetti tuossa staattisessa tilanteessa pallon Johanssonille ja sitten tulee vähän vaikea avaus tänne laitaan. Tuossa tätä ennen oli tullut jo yksi menetys ja nyt lankun kautta tuonne laitaan, jonka Krumins haistaa ja hyvä give and go peli Johanssonin kanssa ja sieltä se jostain kainalosta puikoista liruu maaliin. Ja niin, kerropa vielä tästä, että täällä Laakso hyökkääjänä hakemassa aika alhaalta niin kuin monessa tilanteessa. Onko tämä kuinka tyypillistä, että hyökkääjä tiputtaa näin? Onhan se jo, ei tässä nyt enää niin ole pakkeja eikä hyökkääjiä. Että modernissa kentällisessä, mitä vaikka toi Nokia ykköskentällinen, niin siellä on Krumins monesti tuolla päädyssä hakemassa palloja. Ja totta kai on vielä semmosia niin sanottuja stay at home puolustajia, mutta ne on onneksi alkaa olla semmoinen katoava luonnonvara ja löytyy sellaisiakin yhä enenevässä määrin, jotka ja sieltä se sitten tuli. 2 sekuntia jäljellä ja nyt Hannula siellä tietysti vähän sadattelee itsekseen, että eihän nämä saisi maaliin mennä, mutta 25 metrin sijoitus. Repo kattoo paljonko kellossa jäljellä. Oli 8, oli 6, sitten lähetään ja 25 metristä laskeva lehti siitä 6 miehen yli ja Hannula kurkkaa just väärältä puolelta ja pakki tiputtaa polvelle ja ottaa sen vedon pois, niin fiksusti niin pää pystyssä pystyy katsoa, että missä on vapaat ketjukaverit ja tarjoilee. Siinä seuraava maali, ei mitään nyt vähän Hannula tietysti, no tuli tilanteeseen, ei saanut kopattua palloa. Ja siitä kiittää Kangasmäki ja pistää pallon 7. kerran SPV-reppuun. Se oli nyt taas semmonen 35-40 metrin kaaripallo sieltä sisäänlyönnistä. Hannula tulee vastaan ja jos tuosta lähet maalita pois, niin fakta on se, että silloin se pallo on kyllä saatava tai sit käy näin. Ja jokos nyt vaihdellaan pian maalivahti. Kaipailit Viitakoskelta onnistumisia, niin kyllähän niin SPV oikeastaan koko ykköskentällinen on ollut tänään aika lailla pimennossa ja itse ounastelin, että molempien. Hetkinen. Nyt lähtee Koskelako. En tiedä, oliko siellä joku niin ja Kiviranta oli ainakin kentällä, et en tiedä oliko siinä joku jälkitilanne vai mitä, mutta katsotaan. Näyttikö 5 vai? Katsotaan, vai nouseeko siinä nyt sit saatto tässä tilanteessa? Vähän tosta. No nousee ja veikkaan, että sitä tulee 5 minuutin jäähy ja nyt sit pääsee SPV peliin kiinni. Kyllä. Jaha, seuraava ylivoima. Mustonen, Sieppi, Hakala, Myllymäki, Kiviranta. Tietysti 5 minuutin rangaistus on niin ylivoima, niin siinä on monesti käytetäänkin toistakin kenttää. Se on ihan oiko on komea Siepin. Vähän Sieppiä parjattu ja tästä lähtee komea laukaus. No, ensimmäinen kerta kun pääsee ylivoimalla tällä kaudella kentälle ja nyt näyttää, että voisi ehkä toistakin päästä kokeilemaan. 3:10 jäljellä ylivoimaa. Komea oli kyllä Siepin kuti. Joo, siinä nyt tuli myös raitin kätisyys. Täältä lähtee kohta Hakalan liike tuohon keskustaan. Pakottaa siinä vähän pelaamaan sitä syöttöä pois. Ja sitten jää Mäkipäältä on siellä Luoto on peittämässä. Mäkipää joutuu ottaa, kun nyt siinä oli tosiaan raitin mies keskellä, niin syöttöä siihen pois. Niin vielä Mikko tuosta, kun mailla nousee kasvoihin, onko se riippumatta siitä esimerkiksi tuleeko verta vai ei? Joo, ei sillä ei ole mitään merkitystä. Jotenkin tuntuu, että se on tänä vuonna taas jotenkin korostunut tuon asian tavallaan sanktioiminen. Ja seuraava Veikkolan matala laukaus käden alta 5-7. Sieltä vaan tullaan maalilta lähemmäksi. Ja 2:47. Aikaa on vielä yli
normi 2 minuutin ylivoima. Se on karua, tuli se jäähy millä tavalla tahansa, niin se on siellä koko 5 minuuttia kärsittävää ja jotenkin tekisi mieli väittää, että nyt kun SPV on tosta päässyt tänne ylivoiman myötä peliin kiinni, niin ja nyt ottaa muuten KRP aika lisää. Kyllä tähän vielä joku maali tähän YVlle nähdään. Ja Urmas, niin, Veikkola, Urmas ja sieltä maali! 6-7. Ja aikaa vielä minuutti 46 sekuntia. Voidaan miettiä mitä Matti Koskelan päässä pyörii tällä hetkellä tuossa kun jäähyaitiossa istuu. Joo, mietin justiin samaa vähän aikaa sitten. Tosiaan jos miettii vielä tuota äskeistä tilannetta, en tiedä saadaanko sitä videolle, mutta periaatteessa äsken oli kyse jollakin tavalla tahallisuudessa siinä kun Urmas ja Mäkipää tuolla maalin takana tarttuivat toisiinsa, niin siinä kun Mäkipää riuhtasee itsensä irti, niin mailan varsi mielestäni osuu tässä kohta Urmasta kasvoihin. Niin. Ihan selvästi. Tärkeää joukkueen kannalta, että SPV ei nyt tasoihin tulisi. Ja siitä. Nyt saattaa tulla toinen 5 minuutin jäähy. Tulee jopa punainen kortti. Näyttäisi tulevan. Kyllä. Se on 5+20. Joo. Eikö vaan? Kyllä. Kyllä nyt hölmöilee kyllä KRP urakalla. Siinä pyörähtää kukko nopeasti ja niin siinä jää Viitakosken Veikkola pyörähtää ja vielä ei ole jäähyä tänne tulospalveluun saatu. Että Koski katselee. Ja reboundissa Kuusela, tilanne tasan 7-7. Niin tuossa taisit vähän aikaisemmin tässä erässä sanoa, että mikäs oliko Kuusela ei osunut pomppupalloon, no nyt osuu maali edestä ja siinä ei kyllä pysty Pohjonen tehdä mitään. Hän hoitaa ensimmäisen ja Kuusela on reboundissa ja 7-7 taululla. Nyt vaaditaan vielä uhrautuvaa pelaamista. Kohonen laukoo, vähän tulee Pohjonen vastaan ja tulee juuri sen verran, että pienentää siinä kulmaa. Tämä menee Veikkolalle, nyt on vaaran paikka ja Veikkola laukoo mataan. Kyllä oli taas Pohjonen kenties, että hänen torjunta-asentonsa on kyllä vähintäänkin hämmentävä. Se on vasemman jalan varassa ja tämä oikea puoli on niin kuin auki. Saa Mikko Kohonenkin tälle päivälle ilmeisesti ensimmäisen tehopisteen. Ja jännä on tuo torjunta-asento. On Johansson, 40 sekuntia jäljellä. Nyt se on vaan niin tiivis tuo keskusta, että vaikea sinne on löytää. Hannula hoitaa tämän. Ai, mitä tekee Hannula ja tolppaan kilahtaa. Hannula hoiti sen, mutta korkea maila, huja. Pistää vähän jännitystä peliin ja tolppa hoitaa loput, mutta niin. Ja hetki. No tuli, Noniin. joo, nyt oli. Saa nähdä, nyt on mielenkiintoista nähdä, jatketaanko sitä Nokian vaparilla, kun Rike tuli tuossa maalin takana, niin nähdäkseni ehkä pitäisi jatkaa, koska peli vihellettiin heti poikki. Tyhmästi Mustonen tulee sieltä vielä. Siinä. Pisteeltä, kulmapisteeltä. Sen takia, kun tapahtui maalin takana tuo Rike. 10 sekuntia jäljellä. Koskela, Rumins, Oksanen. Ai, siinä menee muutama sekunti. Ja nyt on Siellä, hienosti kyllä pelasi loppuun asti Henttonen. Ja ihan ehkä oikeutettu juttu, että tämä peli menee näille näkymin jatkoajalle. Sanoa, niin mielenkiintoista nähdä tuo hidastus, että kuinka korkealla on Henttosen maila, mutta vaikea tuota kyllä on noita harvoin hylätään, vaikka se nyt olisi sen muutama. Tässä näytti, että eihän sitä mitään tuu. Ei ollut korkea maila. Saatto siinä nousee sit ainoastaan. Ja me nähdään, Mikko, tässä vielä hieno ottelu. Tosiaan paljon tää pistelasku on nyt herättänyt pärinää.
Pääkallon keskustelupalstoilla ja Twitterissä ja missä nyt salibändistä. No, nytkö se tulee sitten? Ei tule. Ei ollut kaukana. Kyllä, niin. No, en tiedä loppuisiko se siihen, kun niitä riittävän monta kertaa pistetään tyhjään pussiin. Niin ja tietysti sehän ei taas vaikuta, tai se ehkä se mistä eniten on keskusteltu, niin on just se, että kun siitä varsinaisen peliajan lopun passiivisuudesta, no sieltä se tulee. Nyt on tämäkin nähty sitten tälle kaudelle, että jatkoajalla isketään voittomaali tyhjään maaliin. Joo, minä en sano mitään. Ei kai me. Parempi voitti. Parempi voitti, siitä ei ollut epäilystä. Mutta on tää nyt kyllä osaksi vähän sellaista pelleilyä. No, että ja mielestäni tosiaan se ei edelleenkään tätä juttua poista, että tätä jatkoajan maalivahtipelleilyä. Olikaan joku väläytellyt sellaistakin, että jos jatkoajalla isketään tyhjään maaliin voittomaaliin, niin toinen joukkue jäisi nollaan pisteeseen. Mutta se on vähän niin kuin Musta-Pekka-sääntö kaukalopallossa viimeisessä erässä, että yhdellä pelaajalla on erivärinen liivi ja jos se tekee maalin, niin se on 2 maalia. No näinhän se silloin joskus niin. 90-luvulla oli joo, mutta ei tämä nyt ehkä ole se mitä itse haluaisi. No ei.